Meidän asennus on ollut hirviän työn ja tuskan takana. Miltä se näyttää? Uutta ja puhasta ja mukava tehdä, mutta sitten kun tää on 20 vuotta mytevynyt tämä allaskaappi täynnä muovipusseja ja se on kahvisuodatinpusseja vähän käytettyjä sillä. Ei oo sitten ihan niin kivaa kuin mä uuden. Alkaako nyt tulee taas valmista pintaa? Jotakin valmista. Se on ihan siistin näköinen. No niin, Mauri ja Tarmo. Onko se värkkäyspäivä tänne? No oha se. Elikkä taas kerran Motorhome värkkäyshommiin ja nyt meillä on taas se johtohommia, joita päästään siinä jatkaa ja sitten koitetaan ehkä päästä, jos me päästäis vähän sitä ovia tekemään loppuun. Meillä on muutama osa, mutta onneksi löytyi Pro-Gravan, että sitten oikeat osat siihen, niin päästään se. Mutta nyt vähäsen heikossa kelissä ajellaan sitten kohti Kalajokea. Vai mitä? Niin miten se Ville oli? Eli tää on nyt niinku ihan mukavaa tehdä, kun täällä on puhasta ja kiiltävää, mutta... Uutta ja puhasta ja mukava tehdä, mutta sitten kun tää on 20 vuotta mytevynyt tämä allaskaappi sitten kun siellä on täynnä muovipusseja ja sitten se on kahvisuodatinpusseja vähän käytettyjä siellä pohjalla ja kaikkea muuta mukavaa, niin se ei oo sitten ihan niin kivaa kuin nämä uudet. Kyllä. Ja tää on 60 ja se oli vielä, että se on 50 niin. Sitten se vielä tuo se lisää mukavuus. Ja joskus voi olla jopa vähän kapeampi, 4-5. Viimeksi tehtiin kaiutin juttuja, niin mullahan ei ollut kaikkia juttuja, eli mulla uupuu suppareleminen kaiutinpiho, niin nyt mä tässä rakensin tämmösen. Tähän joutuu laittamaan 2, meillä tulee niinkö 4, eli se on tuommoisella menee se, mutta nehän täältähän lähtee vaan 1 lähtö tältä vahvistimesta. Niin siihen laitetaan 2 johot, niin se pääsee suoraan sitten jo tarpeeksi kulkee sitten tuolta virtaa menee heijä. Tämähän on tämä koko seinämä on niinkö Winfoamia. Niin Pert tuli kolos tänne sitten tänne väliin niinkö palasen, niin sai tuommoiset puupalaset sitten. Niin me saadaan kiinnitettyä se ovi nuihin kiinni, niin tulee hyvä. Elikkä ne on nyt uretaanilla siinä. Ja tälle puolelle tulee se rosterilevy, niin me ruuattiin täältä se vaan kiinni. Tässä on meidän, eikö mikä tää on? Sääskiverkko, joka tulee olemaan sitten kanssa paikallaan tuolla. Niin se toimii sitten hyvin listana ja nyt on niin sillä, että kun tää on neliskanttinen tää siis tää luukku, niin se ei haittaa mitään, eli se on erittäin hyvä. Se nimenomaan pitääkin olla semmonen, kun tää on nyt neliskanttinen. Täällä on vaan ihan pikku ärrä. Tulee Ville viimeisen päälle. Nyt meidän asennus on ollut hirviän työn ja tuskan takana, mutta nyt me ollaan sääjetty ja tehty ja ensimmäinen kokeilu. Miltä se näyttää? Kamalaa. Näyttääkö? Ylhäältä saisi mennä enemmän sisälle. Se ei oo ainakaan näissä lukoisa vielä. Nyt on lukoisa. Tuo raako. Tämä on ihan ok, mutta tuo yläosa on tuo rosteri, niin tuo vaikka jää vähän tuossa. mutta tänne menee sormiväliin tänne. Sitä pitää tuo karmia säätää ulos. Joka kohdasta. Aika lailla. Mutta tuota lukkua se mutta toimii. Se on hyvä. On se parempi mitä... Se oli. Niin. Sitten tässä on tämmönen hienous, kato. Jos tää ovi on auki. Niin. On hyttysverkko. Täältä vielä vähän voi joku tulla. Eikö ei tulla pääsekään. Ville, tarvittiks sä PC2? Olkaa hyvä. Mutta voin mä sen koneenkin. No nyt kiitos. Sä oot ahkeroinut täällä. Mä oon vähän ahkeroinut. Ylitin itseni jopa. Miten Nyt se on kannakoitu. Tässä on mallisuoritus, miten keittiön hajulukkaa se. Sitä tukevasti kiinni. Vältytään ylimääräisiltä vuodolta allaskaapista. Eikö se yleensä vaan tökätä sinne ja sitten roikkuu? Se on yleinen käytäntö. No noin se tehdään oikein. Näyttää hyvältä ja ei oo puoleen välihin kaappi. Siellähän on oikein kaikki kannakoitu ja kaikki. Elikkä miten meillä on nyt? Tuo on se putki, joka tulee meillä... Kupariputket tulee syötöt tuolta eestä.
lämmin vesi kaasulämmittimeltä ja kylmä vesi tulee siltä pumpulta suoraan. Ja sitten siitä lähtee vessalle ja vessa-altalle ja suihkulle lähtee. Kyllä. Ja tuo menee vessa-altaalle. Kyllä. No niin! Ja Hanaakin löysi paikkaansa. Tulee tyylikkäät. Vielä ei tule vettä. Ei vielä. Onko se kahvia aika? Nyt on kahviaika. Se olisi seuraava homma, eli me halutaan saada tuo meidän vessankoppi paikalle. Ja se, että me saadaan se paikalle, niin me joudutaan tämä päällystään jo. Eli meillä tulee musta kangas tähän seinälle. Se ei tuo lehden jää se pääjuttu siinä. Mutta siihen vetään kangas nyt yli ja liimataan se kiinni. Ja me otettiin tämä vahvistiräkki tuolta vähän irti, että me saadaan nyt tänne väliin sitten veettyä se kangas liimalla kaas kiinni. Niin tulee hyvä sitten siitä. Täällä on nyt, veettiin vielä, eli IV-sääji, eli meillä tulee poistoilmapuhallin, joka on sääjettävä. Sitten meillä tulee korvausilma, niin saadaan ne sitten tuolta pelaamaan oikein. Niin semmoset tulee meillä, niin sen vielä vein tuohon. Ja nyt pitäisi olla muuta aika lailla kaikki, eli nyt otetaan tuo tuosta pois vielä ja ruvetaan laittaa liimaa. No niin, siihen rupes seinää tulee. Eli tosiaan siihen tulee tuommoinen audioimportilla hommattu tuommoista supparikankaaksi mä sitä sanon, mutta tuommoinen niin se tulee meille tänne pohjalle ja siihen päälle tulee sitten semmonen rima, mitä tuli haettua, niin me katossa ajaa sitten asiallisen näköinen ja tämä toimii niinkö äänieristeena tai ei äänieristeena kuin akustiikkalevyynä, kun siinä on tuollainen rima, että sillä on tämmönen vähän pehmeämpi täällä taustalla. Katossa se toimii vielä paremmin, kun siellä on sitten ilmatila niille kaikille, niin siitä tulee kyllä sitten hyvä, mutta kyllä se siihen meni. Nyt vähän joudutaan tekemään tuohon reikään ja vielä liimailee noita juttuja, mutta eiköhän ne siitä sinne tuu paikalle. Ja täälläkin niin kuin näkyy tosiaan, niin täällähän on tää reikä, mihin tulee ne paneelit. Alkaako nyt tulee taas valmista pizzaa? Kaikki valmista. Se on ihan siistin näköinen. Se onnistuu aika hyvin. Vielä joutuu sitten vähän sen noita johtoja tuolta, niin nuot laitetaan sillä pikku liimatäpeillä kiinni sinne, mutta on kyllä asiallisen näköinen vahvistinräkki nyt siinä. Ja ne on kytketty. Siellä olisi kaiutinkoteilot olisi tiivistetty ja rinkulat olisi paikallaan, eli siihen tulee rimaa katto, niin ne piti jonkun verran tuoda alaspäin tuota kaiutisysteemiä, niin ne tuotiin nyt tuolla ja alaspäin. Ja ne alkas olemaan kanssa sitten siinä ready ja pitkä päivä takana. Vessankoppi on täysin valmis kiinni. Vessan katto on laitettu sinne, ruuvattu kiinni. Tää on vejetty powertakilla lattiaan kiinnittämään. Eli nyt on kyllä jykevä ja siellä näkyy niin seinä on hyvin jiirissä, että sinne ei tarvitse pikku silikoninäppy, niin se on hyvä. Tuolta menee nuo läpivienet sitten, että täällä on vessan viemäröinnin putki on tuo ja sitten tuossa on harmaa vesiviemäröinti. On hyvin tilaa. Ja tänne tulee ylös sitten vielä, niin tulee tuommoinen laatikosto, mihin saadaan sitten sinne säilytystavaraa. Me ollaan tehty nyt semmonen muutos, mikä helpottaa teitä erittäin paljon. Eli meidän memberihommat niin menee sillä, että meillä on YouTubessa tällä hetkellä enää vaan yksi member-taso. Se on 4,99 € ja siinä näkee videot ennen muita. Eli se on vaan semmonen, mikä meillä tällä hetkellä on olemassa. Sitten se, mikä on nyt tää uusi hieno uudistus, eli jätetään se YouTube, että se ei ota meiltä tästä rahoja välistä, niin meillä on tuolla meidän verkkokaupassa, kun menee sinne, niin siellä on jäsenyys ja sieltä sitä kautta pystyy sitten ostamaan jäsenyyden ja saa sen kuukausittaisen ja mikä parasta, se on nyt puoleen hintaa siitä, mitä se oli ennen, eli 10 € kuukaudessa maksaa se, ja sillä saa tosiaan nyt pääsyä sitten meidän WhatsApp-ryhmään, ja sitten se tukee samalla niin kuin meitä. Eli jos sulla on ollut jo support tai all-inclusive jäsenyys, niin ne lähtee nyt pois, ja jos et halua odottaa siihen, niin ne voi perua nyt, ja sitten vaan liittyy sinne meidän all-inclusive, minkä ostaa sieltä verkkokaupan kautta.
niin sitten me saadaan siitä paras. Eli ennen se oli 19,90 ja nyt se on 10 euroa sitten kuukaudessa, niin siinä lähtee puolet hintaa pois, niin se on ihan hyvä juttu. Ja tietenkin muistutuksena vielä siinä, eli muistakaa tilata meidän kanava, koska se jeesaa meitä, saadaan vähän tilaajia lisää. Niin jos et ole tilannut vielä, niin se on pieni pyyntö teiltä, eli painakaa sitä tilaa-nappia meidän video alapuolella, niin se vähän jeesaa meitä ja se ei tosiaan teille maksa se juttu sitten mitään. Mutta nyt mä rupean seuraaviin hommiin. Elikkä nyt ollaan laittamassa meidän ikkunalle karmeja. Nehän olisi muuten paikallaan, mutta meillä on tuo, nää niinkö saa hyvin tänne. Kauheako me enää vilikkua nämä valot täällä. Mutta joo, nää on niinkö ihan viimeisen päälle. Mutta nyt meillä on ongelma. Miten me saadaan toi tonne väliin? Se pitää vaan puristimella varmaan painaa sitä takas läjää. Jaa, no niin. Sehän menneekö laittaa sinne? Vai paljonko se oli? Joo, sehän menee mitä laittaa. Ei ongelma. Mä aloitin jatkoin kaiutinhommia. Elikkä nyt kun meillä on ne kaiuttimet, niin meidän pitää laittaa ne hienot diskantit siihen, niin mä joudun ottaa pölykupin näistä pois. Niin mä vein sen mattopuukolla vaan ensin poikki siitä ja sitten lähdin tuolta reunasta ottaa sitä, niin nyt se lähti irti. Ja tämän systeemin jälkeen me saadaan sitten laitettua sinne pohjalle diskantti ja se pillettiosa päälle. Niin tämä nyt tehdään 4 kaiuttimen yhteensä. Ja Perttuli sai sinne tuon paikalle. Ei ollutkaan. Mitkä juttu. Seuraavana vähän teippiä pois, liimat väliin ja paikalle. Onko siinä niin nyt ensimmäinen Pysyvä asennus. pysyvä asennus? Se olisi nyt tiivistetty ja sinne on tosiaan vielä powertackia tuommoiset näpykät ja sitten tähän ulkopuolelle on laitettu sillä, että se menee se liima sitten sillä, että kun sen painaa tänne, niin se tulee täältä niin kuin näin tulee ulos, niin sinne vaikka vesi vähän valuu, niin se ei tosiaan rupia sitten tuolta vuotaa. Nyt kun saa laittaa kaiuttinta paikalle. Sinne on tehty magneetille pikku reikä. Johot on kytketty. Ja näähän on tosiaan merkattu tällä A ja C ja näin, niin tietää just oikein. Viljami laittaa täällä kasaan prikkoja ja sängyn kaasuiskarin. Niin nyt sitten se aukeaa vähän paremmin, niin sitten pystyy saamaan mukavemmin tuonne kaikki ne romut sitten. Katsotaan, että miten se pelaa. Että tuohan pystyy, jos tarvittaisiin, että se painaa tosi paljon, niin tähän pystyy samoihin kiinnikkeisiin vaihtaa edes pitemmät pultit ja laittaa toiseen iskarin, mutta se voi olla, että sitten se on aivan liian tehokas. Että pitää vähän säädellä ja kokeilla, että eipä sitä muuten ei voi tietää, mutta näin ainakin se toimii hyvin tuolla yhdellä, kun siinä ei ole tuota patjaa paikalla. Ja nyt täällä on tosiaan nämä reijät, niin mehän näet sen takia laitettiin tänne, että tää tulee tältä laijasta umpeen, niin silloin ne nimenomaan pitää olla, kun joku oli siellä nyt huolissa, että no ei niitä olisi tarvinnutkaan, jos se on sivusta auki, mutta ei se tuolle sivusta auki. Ei olisi muuten laitettu niitä, mutta nyt kun luettiin se kommentti, niin meitä laijakin. Niin jo. Aina pitää olla se selitys. Mut joo, semmonen pieni muutos tehtiin vielä kaiuttimeen, että tässä oli alkuperäisenä 4 kiinnitysreikää vaan, mutta kun tässä oli 8 tässä ulkorinkulassa, niin porattiin sinne ylimääräiset reijät. Ja tosiaan tuonne niin tehtiin pienet aloitusreijät, niin saa sitten hyvin vetää tuonne kiinni. Elikkä tosiaan nämähän ei ole mitään ihan peruskaiuttimia, että näin se joutuu vähän tekemään näitä niin sanottuja kotiläksyjä tai kotihommia. Elikkä tämä homma aloitetaan sillä, että otetaan alkuperäinen pölykuppi irti. Siitä mä leikkaan ensin mattopuukolla tuon keskiosa sillä aika lähelle reunaa kokonaan pois. Sen jälkeen mä annan kuumoilupuhaltimella sille jonkun verran lämpöä. Ja tämä on siitä syystä, että me saataisiin tuo liima vähän notkistua sitten tuosta, että se irtoaa vähän paremmin sitten. No, eihän tämä nyt kuitenkaan mikään aivan helppo, vaikka sitä tuolla kuumoilupuhaltimella koitti lämmitelläkin. Niin silti joutuu pikkusen mattopuukolla tuosta avittaa sitä, mutta kyllähän nämä vaikutti jo lähtevän tästä irti, eli ei tarvinnut mitään muuta kuin vähän pyöritellä ja tarkasti koittaa ottaa, niin hyvin lähti pois. Tämän jälkeen sitten vaan ei tarvi mitään muuta kuin ootella, että me saadaan siihen keskelle semmoisen pillettiosaat ja me saadaan siihen oikeat loput jutut paikalle.
Ja sitten tämä operaatiohan pitää toistaa tosiaan näihin loppuihin 3 kaiuttimeen, niin saa ajaa sitten kaikki valmiiksi. Syy miksi mulla ei heti laiteta niitä pillettiosia tuohon paikalla se, että mulla ei ollutkaan oikeita, vaan olin nostanut väärät. Mutta eiköhän saada ne oikeakin sitten myöhemmässä vaiheessa. Eli se olisi kaiutihommat tältä mallilta siinä. Kaiuttimien asennuksia sitten paikalle, niin siinähän pitää ottaa vaan se, että meillä nyt joudutaan laittamaan diskantille oma piuha ja sitten me joudutaan laittamaan myös sille midille. Eli diskanttiin johon paikalle, midiin johon paikalle ja sitten ruvataan paikalle tämä kaiutin. Tähän väliin ei mitään liimaa tullut, mutta siinä on tosiaan tuo kumireunus, niin se pitäisi tiivistää tarpeeksi. Ja jos meidän pitää käyttää vielä tuota pois, niin ei olla sitten ainakaan liimattu sitä sillä, että ei meinaa saada irti, mutta tämä olisikin sitten sillä selvä. Kyllä oli hyvä päivä. Täällä on sängyiskarit valmiina. On niin hyvät, että nousee ylös. Ei aivan pysy tuolla lailla. Siinä on kato semmonen, että patjat tulee päälle, niin sitten ne toimii. Täällä vaikka on samanlainen, niin se on ihan sitten hiuksista kiinni, että pyssyykö se kiinni. Tämä justiin pyssyy kiinni. Niin ne on tehty siinä. Viljami sai ne tehtyä ja meidän tevisysteemi Ville niin teki tänne viemäri, putkisysteemit, eli siinä on ihan suihkun viemäri menee näin. Tuolla tulee altaan viemäri menee tuonne ja täältä tuleva viemäri on sitten tuolta keittiöstä. Niin on vimosen päälle ja kaiuttimet on paikallaan. Niistä uupuu vielä ne sen pillettiosat tuohon keskelle, niin sitten ne on viimeisen päälle. Pertti tuli sitten vielä niin laittoi tuo ove, eli ovessa on nyt liimat tuolla ja toisen puolen rosterillista laitettiin siihen vähän tiivistyyn, niin se tulee sitten oikein nätiksi niin kuin näkyy. Niin. Noin. Mutta se oli semmonen reissu, se jää seuraavalla kerralla jatketaan taas. Ei muuta kuin palata. Hei.